ajatuksena niin, että otetaan pakaravenytys tänne eteen, ollaan yhden jalan varassa ja vielä niin, että tehdään se kierrettynä täältä. Sen jälkeen askelletaan tuonne kevyesti etupistoon, mutta enemmän eteenpäin ja taivutetaan saman puolen, mikä jalka on eessä, niin saman puolen kyynärpäätä tänne maata kohti, eli taivutetaan tänne väliin ja voidaan vaikka vielä tehostaa vähän lantiota pumppaamalla sitten muutaman kerran, jolloin venytetään täältä takareisen pakaravastoa toiselta puolelle. Sen jälkeen siitä samasta saa ketterästi takareisivenytyksen samalle jalalle. Ja vielä pystytään ottaa sieltä lonkan kolmista ja venytys samasta asennosta. Ja sitten se liike jatkuu taas eteenpäin. Pakaravenytys. Toinen versio pakaravenytyksestä. Vähän pumppaamista alas. Takareisivenytys. Ja sitten vielä siitä voi ottaa lonkan kolmista ja auki. Ja matka jatkuu.